Morjesta kaikille. Mä oon Panu. Mä pelaan Suomen futsal-maajoukkueessa. Te olette lähtenyt mukaan futsal-skabaa. Loistava homma. Seuraavaksi katsotaan vähän, mitä kaikkea voi tehdä pallon kanssa yksin. Futsalhan on joukkuepeli. Pelataan kimpassa ja siellä on myös vastustajat. Voidaan myös treenaa paljon yksin pallon kanssa. Katsotaan vähän, millaisia temppuja, millaisia tansseja, kikkoja, miten pallon kanssa voi leikkiä. Tuu messi. Alright. Ensinnäkin futsalissa käytetään paljon jalkapohjaa. Paljon kontrolloidaan palloa jalkapohjaa. Pelataan kengillä, jossa on sileät pohjat ja tasainen alusta. Jalkapohjan käyttö on tosi hyvä futsalissa. Voitte lähteä liikkeelle siitä, että pyöritte palloa vaan ihan näin. Jalalla ensin eteen sivulle. Sitten voitte kokeilla molemmilla jaloilla, miltä se tuntuu. Sitten voi laittaa vaikka jotain hyvää musiikkia taustalle. Saadaan hyvä rytmi. Sitten voitte kokeilla silleen, että pyöritte pallon ympäri yhdellä jalalla. Pompitte paikallaan, hyvä rytmi, hyvä touchi palloa, hyvä tasapaino molempiin suuntiin. Jalkapohjalla. Okei, sitten voitte kokeilla tällaista, että otatte pallon ulkosyrjällä, pysäytätte astyyli ulkosyrjä, pysäytä astyyli ulkosyrjä. Hyvä rytmi, hyvä touchi palloa. Voitte vähän niinku tanssii. Laitte jotain hyvää musaa taustalla. Okei, mitä vielä? Sitten vaikka tuot jalan takaa. Eli vedätte palloa jalkapohjalla tuolta sisäpyrinä jalan takaa. Tälleen kerran hyvä rytmi. Ja sit voitte yhdistellä omiin juttuihin, mitä vaan keksitte, mielikuvitun rajana. Pallon kanssa tanssii. Ehkä sit pallosta ja kaveri. Tässä oli erilaisia juttuja. Vähän hengästyi jo. Tervetuloa messiin kokeilemaan näitä.